Mitä? Kato joku ukko. Ai minä vai? Ovi auki! Missä? Pesäpallomailla. Halvemmaksi tulisi heittää Pesäpallo omaan kylpyammeeseen. Muutako me tonne takahuoneeseen vai? Todella viisas päätös. En ikinä. Haluut sä turpaas? Anteeksi, rouva. Mitä helvetti? Missä? Mä oon. Haluut sä turpaas? Hei, anteeksi! Anteeksi, rouva. Mitä? On aikoinaan ollut jos jonkinmoisten sähköhommien kanssa tekemisissä. Rahantuloa ei voi estää! Mitä helvetti? Todella viisas päätös, teidän ylhäisyys. Tekopyhä. Seksi Seppo. Tekopyhä paska. Haluut sä turpaas? Voi helvetin. Ja vielä pesäpallomailalla. Haluut sä turpaas? Ei muuta kuin lapsien teko. Onko me tonne takahuoneeseen vai? Saat sinäkin nukkua yösi rauhassa. Ai selveti helveti! Ja paska. Huomenta. Mitä? Halvemmaksi tulisi heittää Paketti hiivaa. omaan kylpyammeeseen. Saat sinäkin nukkua yösi rauhassa. Mitä helkkaria? Haluut sä turpaas? Mitä? Sulla unohtui vaihtorahat mun kauppaan. Tekopyhä paska. Haluut sä turpaas? Pesäpallomailla. Saanko huomauttaa? Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äiti. Tyttö nyt hiljaa. Haluut sä turpaas? Helvetti. Saat sinäkin nukkua yösi rauhassa. Seksi Seppo. Halvemmaksi tulisi heittää Pesäpallomailla. makuuhuoneeseen. Mitä helkkaria? Mä oon vaan niin turhautunut. Paketti hiivaa. Sokeria 6 kiloa. Joo. Siitä tekijälle paljon iloa. Haluut sä turpaas? Voi helvetin. 30 euroa. Luritetaan litku pulloon. Pullo pankolle. En ikinä. Ai minä vai? Ai
Helveti! Pyhä paska. Sulla unohtui vaihtorahat mun kauppaan. Rahantuloa ei voi estää! Mitä? Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? Laitela. Ismo Laitela. Makuuhuoneeseen. Missä? Makuuhuone. Ai minä vai? Aivan varmasti. Minne teidän ylhäisyytenne nämä haluaa? Joo. Makuuhuoneeseen. Tietääkseni. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Mitä? Nähän tuo. Pesäpallomaila. Saat sinäkin nukkua yösi rauhassa. Mulla on pesäpallomaila. Joo. Mulla on velkoja. 30 euroa. Mä kannan ne sitten omaan makuuhuoneeseen. Saanko huomauttaa? Mitä? Et voi olla tosissas. Haluut sä turpaas? Mitä helvetti? Ei muuta kuin lapsen teko. Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? Voi helveti. Mulla on vähän semmonen tutina, että Mulla on velkoja. Pakkaa tavaras heti! Ovi auki! Ukko. Haluut sä turpaas? Ei varma! Mitä helvetti? Rahantuloa ei voi estää! Pesäpallomaila. Mitä helvetti? joo. Sulla unohtui vaihtorahat mun kauppaan. Tää on Iskemättömät. Tukiryhmä väkivaltaisille miehille. Siis omaan kotiini. Seksi Seppo. Mitä? Mitä? Häh? Makuuhuoneeseen. Minne teidän ylhäisyytenne nämä haluaa? Ja vielä Paketti hiivaa. Pakkaa tavaras heti! Perhana! Mitä helkkaria? No eihän tosta kabineesta mitään haittaa mun huoneessa. vähän Tekopyhä paska. tyttö nyt hiljaa. Vähän siis omaan kotiini. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Mitä? Seppo.
Kyllä sä oot melkoinen sonni. Voi helvetin. Seppo Taalasmaa. Ismo Laitala. Seksi Seppo. Sulla unohtui vaihtorahat mun omaan kylpyammeeseen.